Siirrytään kohtaan 11, talousarvion hyväksyminen tulevalle kaudelle. Yhdistyksen hallitus on laatinut talousarvion toimintasuunnitelman tueksi. Voitaneen sopia, että taloudenhoitaja esittelee talousarvion, jonka jälkeen käymme yleiskeskustelua. Sovittaneen näin. Sovitaan. Taloudenhoitaja, ole hyvä. Keskustelu päättyy. Keskustelussa on hallituksen tekemään talousarvioon Leo tehnyt vastaehdotuksen, jota Tiina on kannattanut. Ja se koskee yhteisten suurempien työkalujen hankkimista yhdistykselle yhteisiä remontointeja varten. Meidän on äänestettävä asiasta, joten ääntenlaskijat valmistautukaa. Ehdotan, että äänestys tapahtuu kätten nostolla siten, että ensin nostavat käden ne, jotka kannattavat hallituksen laatimaa talousarviota, ja sen jälkeen ne, jotka kannattavat Leon tekemää vastaehdotusta. Hyväksyttäneen äänestystapaehdotus. Hyväksytään. No niin. Ne, jotka kannattavat hallituksen laatimaa talousarviota, nostavat käden ylös nyt. Ja ääntenlaskijat, olkaa hyvä. Kiitoksia. Ja Leon tekemää vastaehdotusta kannattavat nostavat käden nyt. Ääntenlaskijat. Kiitoksia. Annan puheenvuoron ääntenlaskijoille tuloksen julistamiseksi. Kiitoksia. Olemme siis luvuin 4-3 hyväksyneet hallituksen laatiman talousarvion esitetyssä muodossa. Asia on loppuun käsitelty.